Noin. Ja me ollaan täällä ampumassa tai no mun kaveriperhe on täällä ampumassa raketteja. Kohta varmaan lähtee seuraa. Teillä ei tule koskaan olemaan näin isoa perhettä. Ei Kuuluu niin. vielä kaksi ihmistä. Joo, ja noi siis puhuu tossa. Tässä on niinku minä. Noi siis puhuu tossa. Mä kuvaan aina. Aaron, Johannes. Mä aina kuvaan, kun lähtee raketti. Mä kuvaan nyt vaan pari rakettia, koska ei tästä voi tulla hirveän pitkää. Joo, ja niitten iskä on tuolla sytyttämässä. Hui! Se oli tarkoituksella tommonen. Ehkä. Siinä oli vähän iso raketti, mut me nyt vaan ollaan täällä varmaan melkein koko yö ja me varmaan ollaan täällä keskiyöhön asti ja joo. Joo. Onko se videolle sen virheellisen raketin? Joo. Joo, ja nyt mä kuvaan tästä niinku, kohta varmaan lähtee taas yksi. Joo, tuolla sytytään yhtä. Kohta lähtee taas. Juu. Joo, nyt lähtee taas. Ihan just lähtee. Joo, siis tää on... Nyt näette jonkun verran raketteja, mutta... Tossa oli yksi virheellinen raketti, toi edellinen oli. Ei siis toi äskeinen, vaan se, joka räjähti koko kentälle. Se oli joku virheellinen, mut siis, joo, tuolta lähtee taas yksi. Ja tuolla on myös raketteja. Joo, niitä ei näy kunnolla, koska täällä on pimeätä. Mitä? Aseja. Joo. Joo. Ja tässä oli tää video. Ja moikka!